Ei, hyvä, kun sanoo. Ensimmäistä erää nyt vielä hyvin lähtevän Renakkan Joska Tommola. Ja erittäin hyvin myös Jyväskylän kenttäurheilijan Jesse Väyrynen toista osuutta juostaan. Lahden Ahkera ja Jyväskylän kenttäurheilijat kärjessä. Ja aivan hetken kuluttua ankkurin matkaan. Lahden Ahkera sekä Jyväskylän kenttäurheilijat karkaavat ensimmäisenä. Ja näin sitten voittoon Jyväskylän kenttäurheilijat ja sitten Lahden Ahkera kolmantena Oulun Pyrintö.